Juodaan nyt kalenterikutsu Teams-verkkokokoukseen vanhempainiltaa varten. Ja olemme nyt ihan tavallisessa 365-sähköpostissa ja mennään tuosta tähän kalenteriin. Valitaan se ajankohta ja valitaan lisää vaihtoehtoja. Ja täällä valitaan lisää verkkokokous ja Teams-kokous. Ja ajankohtaa muutetaan. Voit myös vaihtaa sen suoraan tästä. Ja tämän jälkeen tallennetaan. Kaksoisklikataan. Ja tämän jälkeen tähän on ilmestynyt tällainen liity Microsoft Teams-kokoukseen. Voimme kopioida juuri tämän tekstin, mutta jos emme sitä halua käyttää, niin oikea klikataan ja valitaan kopioi linkki. Sen jälkeen mennään joko Outlook, jos sillä lähetetään, tai Vilmaan ja valitaan joku kohta tästä viestistä ja merkitään se näin ja etsitään ketjukuvake tai lisää linkki komento. Ja Ctrl-V:llä lisätään tämä pitkä linkki, joka alkaa teams.microsoft.com, meetup, join ja niin edespäin. Klikataan OK. Ja nyt tässä viestissä on toimiva linkki juuri siihen verkkokokoukseen.